Ei pysty. Nurmeri suosikki seisova suihkuaika. Jep, Uber, jep. Mutta joo, jännä nähdä mihin suuntaan toi Dedis menee. Se voi olla, että me pelataan esimerkiksi vuoden päästä ihan erilaista peliä, jos pelataan ollenkaan. Näkee, että tossa on suihkuaika. Siis näyttäis toi kaveri siltä, että se tykkää siitä, että sen päähän kosketaan. Fleda on mintis. Siis... Miten se otti sen stanssin tuohon? Ei vittu. Miten se läpsyttelee tolleen? Kelatkaa kuinka paljon toi murmeli tietää niinku last hittaamisesta Dediksesi. Tietääks se yhtään? Siis mitä toi tietää toi murmeli jotenkin? Tiedätkö, toi pistää perspektiiviä välillä asiaa niinku. Ei toi tiedä vittu mistään mitään, kato sitä. Juu. Tarviiks sen tietää? Tietää milloin ruoka, milloin ollaan makuulla nauttien suihku. Tietää myös milloin seisova suihkuaika. Vähän sinne nassukka. Oi saatana, mä pelästyin. Saatana, siihen et koske! Avesove sound when marmot eats watermelon. Noni. XDD Valk. Oi saatana.
Mites toi lattia? Ei jumalauta. Niin kerrotkaa, kun ei, toi ei niinku edes ymmärrä, että tuohon lattialle menee jotain sotkua. Se tietää vaan, että tossa on safka. Pistetään ääntä kohti. Tää on oikeesti viime aikoina ollut minä. Dediscrindin jälkeen safka. Saa safkan naama eteen, tää on aika pitkälti meikin. On kyllä on hyvä mielen video. Tulee hyvä mieli näistä videoista. Ei mulla tuu, kyllä mulle ei tuu AV-some sound. Mulla tulee AVG Unk sound. Watermelon. Kyllä se maistuu. Toi on kyllä, jos mietitään, niin kuin, että on joku kanava, missä on videoita, jonka nimi on Exotic Black TV, niin mä veikkaan, että tämä on ehkä viimeinen asia, mitä mä kuvittelisin, että sieltä löytyy. Mutta ei kai siinä. Katsotaan sitten yksi, kun murmeli pääsee pureskelemaan sokerikakku ensimmäistä kertaa. Exotic Black TV, mummeli pääsee imeskelemään. Tää fit. Noni. Ei. Toi kun se otti stanssin, se otti hyvän asennon. En oo kattonut vielä sitä IPUta. Voidaan kyllä se, katsotaan jossain vaiheessa. Se on 40 minaa, ei viiti enää. Ukki menee kohta nukkumaan. Siis katso, ottaa stanssi. Noin. Säkit lepää siinä lattialla niinku kivasti. Mä tiedän, mistä sen nyytit. Näyttää vaan. Mut siinä lepää. Mitäköhän se miettii? Miettiikö se silleen, että vittu... Kai tää menee. Vai onks toi niinku semmonen, että vittu tää on jees. Kumpi toi on? Mikä se oli se kommandi silloin mun lives, että tää tuli? Cruising. Ilta ajelulle. Thank you.
Siis... Niin, no ne on meikäläisiä. Niin. Tässä vitu ihmeellisiä ei ole. Nähäks. Kettu. Honest reaktio. Toi kissa miettii vaan silleen, että mikä vittu tota kettua vaivaa. Mikä tosta ihan normaali toi kettu? Jatka mun safkaamista. Mitä se sätkii tossa? Tää on ihan easy, bro. Tää on ihan easy, bro. Tuleeko se vielä apajille? On sähäkkyyttä. On sähäkkyyttä. Katsokaa nyt, kun ihmistenkin, minkälaisen stanssin se otti tuolla? No niin, ihmistenkin välistä tanssikäymistä taas jotenkin noin suoria. Ja ilman puhetta! Alat vaan ähiseen jotain, se kun tulee liian lähelle. Vedät jonkun semmosen niinku äänähdyksen. On se, on se, se on siisti.